Tervehdys! Mä oon Päivi Hoikkala Polulla Coachingista. Me ollaan pensionaat Matildedaalissa, Teijon kansallispuiston kupeessa. On kesäkuu ja toinen mielitreeniviikonloppu on just alkanut. Mielitreeni yhdistää NLP:n ja mindfulnessin parhaita käytäntöjä. Mielitreeni tarjoaa toimivia työvälineitä ja malleja arjen hyvinvoinnin tueksi, vuorovaikutukseen, työelämään, ihan koko elämään. Tänä aamuna tänne tulleet kurssilaiset kertovat, että mitä he odottavat tältä viikonlopulta. Levähtämistä, hengähtämistä, aikaa itselle ja omille ajatuksille, yhdessäololle. Ja aikaa olla irti sieltä arjen tohinasta. Tämä ympäristö sinänsä on jo todella rauhoittava, virkistävä ja jotenkin luo semmoisen uuden suhteen asioihin, niin kuin moni osallistujista tänä aamuna on sanonut. Mielitreenille on mahdollisuus tulla vielä elokuussa. 6. ja 7.8. on seuraavan mielitreenin aika. Lue lisää Polulla Facebook-sivulta tai Polulla nettisivuilta.